Jaha, terve. Tässä rakentelee lounasta. Ja lounasta kun valittiin, niin mun mielestä ainakin se helppous ja nopeus. Sitten kun vielä katsoo tätä pöytiä tässä näin, niin monipuolisuus ja ennen kaikkea sitten vielä totta kai kun ruuasta on kyse, niin ikinä ei pidä unohtaa maukkautta. Ja nämä kaikki 4 asiaa, eli nopeus, helppous, monipuolisuus ja maukkaus kyllä täydentyvät tässä City Marketin lounasbaarissa. Mennäänpä tuonne toiselle puolelle, tuolla vielä on nimittäin sen verran hyviä valikoimia. Mikä minusta on parasta, niin se, että onko lihapäivä vai kalapäivä vai haluatko kanaa ottaa vai haluatko painottaa kasvispainotteisemman lounassalaatin, niin se on ihan päivästä kiinni ja fiiliksestä kiinni. Ja tänään lähti aika tämmönen kalapainotteinen tonnikala ja lohta ja riittävästi ja monipuolisesti kasviksia siihen vielä kylkeen. Se on oikeastaan mitään muuta, kun tuntuu, että kippo täyttyy aina niin nopeasti, kun haluaisi ottaa enemmän ja enemmän ja oikeastaan melkein joka laarista. Johonkin se raja on vedettävä. Ehkä me tuohon nyt vielä vähän fetajuustoa vielä vähän kylkeen. Näin monipuolinen salaatti ja pilkkahinta.